Very good morning for everybody and welcome today's morning meditation. Huomenta kaikille ja tervetuloa tämän aamuiseen mietiskelyyn. We are meditating upon the triangle work. Mietiskelemme kolmiotyöskentelyä. Strengthening our own triangles. Kolmioitamme, vahvistaen kolmioitamme, and also strengthening the work of the triangles upon the world. Ja myöskin kolmiotyöskentelyä koko maailmassa. Today we don't have any text because we are nearing the full moon. We are 2 days from the full moon day. Nyt meillä ei ole mitään tekstiä, koska lähestymme täyttä kuuta. That's why let us all align with these energies. Siksi virittäytykäämme kaikki näihin energioihin. We try to create the silence within our peace and silence in our minds. Pyrimme rakentamaan hiljaisuuden ja rauhan mieleemme. We have been now practicing for a while about much more aware approach to full moon, the time when the whole hierarchy is working. Olemme pyrkineet jatkuvasti kehittämään itsessämme lähestymistä täyttä kuuta kohti, koska hierarkia työskentelee täyden kuun aikana. Master DK was emphasizing the full moon times very many occasions. Mestari DK jatkuvasti painotti täyttä kuuta eri asioissa. Our approach to full moon has to be about that we are ourselves becoming more and more aware about ourselves, our activities of the lower self, but the activities of the soul, how they should manifest clearer and clearer ways. Täyden kuun aika on meille aikaa nyt mietiskellä yhä oivaltavampaa ja hereillä olevampaa tapaa, mitä me teemme täällä alemmassa itsessämme ja mitä teemme korkeammassa itsessämme, sielussamme. So I give you all for a moment just to go within. Hetken aikaa vain pyrimme menemään sisäänpäin. I have been asking you to create a place for yourself, the place of calm and tranquility, peaceful, beautiful place. Olen pyytänyt teitä luomaan itsellenne rauhaisan tyyssijan. Go within that place. Mene tuohon paikkaan. And start to collect your substance, your tiny lives, your little elementals, or the mental plane, creating a magnetic point to look through the past month. Ja tuon magneettisen pisteen, jonka rakennat mentaalitasolle. Katso sen läpi mennyttä kuukautta. Now during these 3 days, gather this substance the way that you are really aware how the month went. Näiden parin päivän aikana kerää todellakin itseesi ainetta, substanssia
ja ole tietoinen siitä, kuinka edellinen kuukausi meni. We will continue this kind of work throughout the day. Me jatkamme tämän tapaista ja kaltaista työtä koko päivän. Now, few times breathe very pure, white, clear light. Nyt hengitä muutaman kerran erittäin valkoista, puhdasta, kirkasta valoa. Through all of your three bodies, kaikkien kolmen kehon kautta. Now with eyes closed and with comfortable position, link with up your soul and with Master DK. Nyt olen rauhallinen ja hyvässä asennossa, virittäydy sieluunsi ja mestari DK:hon. Master DK, who might not be the real master for some of us, but he's the teacher for all of us. He's teaching us these important spiritual things. He's teaching us to prepare the next step. Me virittäydymme mestari DK:hon, joka on meidän opettaja näissä tärkeissä asioissa ja seuraavaan askeleeseen, mutta joka ei välttämättä ole jokaisen oma mestari. That is why we are linking up with this alliance throughout the world via Master DK, who is teaching so many of us. Siksi virittäydymme tuohon ryhmään ympäri planeetan, joka ei välttämättä, tai joka on mestari DK:n alaisuudessa, hänen opetustensa alaisuudessa. You hold firmly this triangle, which is the triangle of light. Ylläpidät vakaasti tätä kolmiota, joka on valon kolmio. And it is hold with the power of your creative imagination, jonka ylläpidät luovan mielikuvasi avulla. The triangle between your soul, your head, center and with Master DK, joka tuo valonkolmi, joka muodostuu sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n välillä. Now see this solid triangle of light, not only just outline. Näet tuo valo kolmio täysinäisenä eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näin nyt tuo kolmion kanta mentaalisella tasolla. Where Master DK works, missä mestari DK työskentelee, and where works also your soul and dwells, jossa työskentelee myös sielusi, ja missä sielusi asuu.
The lower apex touching the top of your head. Kolmion kärki koskettaen päälakeasi. And now see, via the triangle pouring down a stream of light, golden in color and not white. Näet tuon kolmion kautta laskeutuva valo, joka on väriltään kultainen, ei valkoinen. It is more light orange than white. Se on enemmänkin vaalean oranssi kuin valkoinen. See that light flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. Now when you have visualized it as perfectly as possible, now rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa ja kylve siinä kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta siitä, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity you can leave in the hands of Master DK. Lopun toiminnasta voit jättää mestari DK:n käsiin. This exercise will help you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage,
kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan. Hold the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpidä nyt tietoisuutesi vakaasti mielessäsi, eikä vain päässäsi. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into the waiting field of active thought. Se on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Now we focus upon our own triangles. Nyt keskittäydymme omiin kolmioihimme. Starting with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the name silently or loud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen. Visualize the love and goodwill passing between the members of your triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmioittesi jäsenten välillä. And we realize how this is changing the square-like etheric field. Huomioimme, kuinka tämä muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Let us now visualize the flow of spiritual light. Nyt visualisoimme henkisen valon virran, which is passing the members of your triangle or triangles.
mikä kulkee kolmioittesi tai kolmiosi kautta. Feel the illumination, the nature of illumination. Tunne valaistumisen luonto. How it also brings light into the square-like etheric field, kuinka se tuo valoa neliömäiseen eteeriseen kenttään. Visualize how your triangles become ever more etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Now consciously link your triangle work with the global network of golden triangles. Nyt mielessäsi yhdistä oma kolmiotyösi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle formed by the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Can you recognize this living connection? Pystytkö rekisteröimään tuon elävän yhteyden? Visualize this connection between your triangles with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Me huomioimme tämän verkoston omien kolmioitemme tai kolmion, globaalisen kolmien verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. Now visualize and sound the spiritual invocation and may it be heard on high when you sound the great invocation. Nyt visualisoi ja lausu invokaatio ja kuulkoon se korkeuksissa, kun lausut suurta invokaatiota.
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren ja elävän henkisen organismin muoto. It constantly substances and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing and vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Visualize with your own triangles at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth. Visualisoi omien kolmioittesi mukana ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, transmuting it into the triangles, muuntaen sitä kolminaiseksi. And now visualize the most vivid vision and see the earth as a sacred planet. Nyt näe äärimmäisen elävä visio, maaplaneetta pyhänä planeettana. And humanity redeemed, ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound now 3 times Om. Lausukaamme nyt 3 Om. Thank you, dearest friends. Let us keep our circulation of love and light working throughout our triangles throughout these days of preparation for the full moon. Ja pyrkikäämme pitämään tätä rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta, kun valmistamme ja lähestymme kohti täyttä kuuta. We will continue here from Finland 15 minutes later and 9:45 Finnish time and 6:45 GMT AM. Please welcome and hear you soon. Tervetuloa kaikille seuraaviin ohjelmiin ja kuulkaamme hyvin pian. Namaste now from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.